Kuuluu tänne pörinä, siinä on imuvaihtaja, öljy vaihtuu, täällä on putki. Minä olen vesipumppua vaihtamassa täällä. 5,7 bensiini, ruisku V8 moottoria. Vesipumppua hommaa ja huoltoa ja täällä haisee pikkusen toi kakka. Jäänyt vissiin septitankkiin vähän jotain, mutta ei se haittaa. Näissä veneissä nämä kaikki täällä konehuoneessa tekniikkani. Näytän lähikuvia tästä sitten kun kerkiän. Eli tässä on siivapyörään damperiin kytketty toi vesipumppu. Tämmöisellä raudalla pistetty, ettei se pyöri mukana. Se ottaa voimansa tosta tollaan jännästi. Kaikki ei ole tämmöistä nähnyt, niin näytetään. Oli toinen pultti vähän kiinni. Ei uskalla pyssyllä vetää, kun menee pian poikki. Täältä tuleeko? Oikein yrittää. Se on nyt tämmösiä. Joku siellä pistikin kommenttia, että isompia on koneita pitäisi olla. No tässä on 5,7 V8, että onko tää jo tarpeeksi iso? Ei vaan siellä on mulla yksi E-tekki projekti siinä nyt. Siinä on mystinen vika. Ihmeellistä, että E-tekeissä on jotain vikaa, mutta kyllä niihinkin vikoja tulee. Siellä on tämmönen rauta. Ja tässä on tämmönen, menee sen pumpun putkilähtöihin väliin tämä. Se pitää sen pumpun paikallaan, ettei se lähde pyöriin ton mukana. Se on sellainen systeemi näissä joissain. Joissain se pumppu on ihan omassa telineessään. Tämä tulee täältä sitten. Pulteilla tuolta ja täältä. Ja se saadaan siinä nyt auki ja saadaan vaihdettua siihen siipipyörään. Katsotaan lähemmin kohta, kun päästään tonne syvemmälle. Horii vähän. Kyllä se siitä tyhjenee. Ja sitten vinkiksi teille, jotka imulla vaihdatte öljyt imuvaihtajalla. Siis tommonen alipainesäiliö, millä imetään joko paineilmalla tai käsin pumpataan öljyt joko tikusta, taikka kun tässähän on tämmönen vaihtoputki, se menee tonne öljyroppuun, tonne valmis putki. Niin se on hyvä vinkki siihen, että saa ne helpommin sieltä. Tässä nyt ei ole tätä toteutettu, niin pistetään sisätilan lämpärin tänne. Lämmittää tota öljypohjaa pariksi tuntia, niin jos ei voi käyttää sitä konetta, niin tulee ne öljyt vähän livakammin sieltä. Semmosta. Mutta katsotaan kohta kuinka tää täältä lähtee. No niin, ja sitten moniurahihna pois. Ja tässäkin on tämmönen kiristäjä, niin tohon käy 3/8 hylsyn. Tämmönen, mulla oli tässä tämmönen sovite. Niin se käy tähän kiristäjään, niin saadaan löysättyä, että saa remmin pois. Tule nyt sieltä, noin. Tämmönen ihan niksipirkka juttu. Sitten otetaan tuolta toi pyörä irti, se on parilla kuuskololla ja tossa näkyy nyt se pumppu, niin toi rauta pitää sen huolen, että tämä ei pyöri. Se rauta tulee tähän väliin, pitää tänne, ettei tää lähde pyöriin täällä mukana. Ette näe nyt kun minä sen sieltä irrotan, mutta näytän sen sitten kun se on mulla kädessä, niin näette paremmin. Täällä meillä on vesipumppu. Ja siis tämä on tuolla damperissa kiinni näin. Tuossa asennossa. Siis kampiakselin päässä. Ja tämä rauta tulee tähän väliin. Näin. Että tämä ei lähde pyörimään. Toki ne letkut pitää, mutta ei niiden varaan voi laskea. Näin. Ja siivipyörä on nyt tuolla koppa auki ja meisselillä tosta. Kattokaa. On siis mutterikantakin, mutta sattui nyt meisseli käteen. Ja tämäkin aika ajoin pitää vaihtaa tännekin. Eli tämä on raakavesipumppu, eli merivesipumppu. Niin merivettä vaikka ollaankin järvessä.
Pitäisikö tänne laittaa sitten tuo järvivesipumppu tähän malliin. Noin. Ja sitten tää murjotaan auki tästä. Lähteekö tuleen? Kyllä siellä rako jo on. Eikä saa murjoittaa messinkiä, niin olkaa sillä hellävaraisia, ettei ei nyt ihan hullun lailla murjota. Kai se sieltä tulee sitten. Ja takaisinlaittohan on sitten oma taiteen lajinsa, että siihen voi käyttää sinitarraa ja siipimuttereita mitä haluaa. Kukin tyylillään niin kuin on nähty näitä siipipyörän vaihtoja. Se menee tässäkin samalla lailla kuin minä sen aina teen, niin pyöräyttämällä. Katsotaan minkä näköinen se on, kun se... Oi, mutterit, ruuvit, kaikki lentelee. Sieltä se tulee. Nyt se varmaan lähtee. Noin. Ja se on siellä. Elikkä... Tossa on tommonen pooditettu akseli niin kuin näissä on. Ja tääkin on vissiin Johnsonin pumppu. Volvo Penta lukee siellä. Ja siis nyt voin valaista taas näistä moottoreista. Kun tämä on Volvo Penta, tämä GM 57 Pensa V8, niin se on punainen. Ja kun se on Mercruiseri, se on musta. Ja jos se on vaikka OMC, niin se voi olla vaikka turkoosi taikka vihreä. Milloin mitäkin niitä on. Et kone on niinku sama GM V857, mikä on marinoitu. Siihen laitetaan sitä marinaadia päälle. Tiedätte, kun grillataan. Silloin siitä tulee marinoitu merimoottori sitten. Niin. Ja sitten eri marinoijat, moottorinvalmistajat. Ja maalaa sen oman väriseksi ja pistää oman tarran päälle. Eli ei ole mitään omaa varsinaista moottoria kellään, vaan ne tehdään näin. Ja nyt sitten palataan asiaan. Täältä näette, siinä lukee Volvo Penta. Tämä on todennäköisesti, niin kuin sanoin, Johnsonin pumppu. Mutta niin joo, voi olla Volvo Pentan tilaama. Se Johnsoni on semmonen, joka... Siis ei tämä perämoottorivalmistaja Johnsoni, vaan tämä on ihan eri juttu. Sehän on nimi. Niin. Tämmönen. Tuolla on sitten laakeri, se kannattaa katsoa, että se pelittää ja sen pystyy ihan ehjään tämän, jos sieltä on laakeri mennyt. Tuossa on pieni tiivistä tietenkin. Näin. Ja tuohon vähän rasvaa kun laittaa, niin pistää sen paikalleen, niin sitten helpompi irrottaa joskus. Ei ole pahan näköinen, joo, mutta kohta se nähdään, mikä se on, kun mä otan tän täältä pois. Tästä ei ollut tietoa, koska on vaihdettu, niin vaihdetaan varvuiksi. Ja niin kuin näette, tuolta, mikä on ollut tuo väljemmällä puolella, niin kun toihan on vähän niin kuin epäkesko toi reikä, että se pumppaa, niin ei tahdo lähteä enää oikein lavat. Kyllä tää vielä toimii, mutta tuppaa jo jäämään aika lailla. Kulunuthan hän ei ole, koska tämmöisessä sisäkoneessa täällä on aina vettä. Ja toki paskahan sitten kuluttaa kansia aika, mutta ja sitten kun se kovettuu. Mutta se on se tämä joustavuus, tämä kimmoisuus tässä se asia. Ei se, että kuinka kulunut toi kärki on. Vaan tämä, että se palaa. Tämä ei tahdo enää palata, se on jäänyt noin siivet melkein kaikki tollain vinkkeliin. Näin. Minä tinttaan sen sinne takaisin paikalleen, mä katson tohon ensin rasvaan. Katsotaan kuinka se sinne menee. Pistetään toi tohon ja sitten pyöräytetään. Se on siellä. Voi käyttää vaikka silikoonia tai saippua jotain vähän tohon jos haluaa. Räkäkin käy. Nenästä. Minä etsin rasvaa siihen. Täällä meillä on rasvaa 3. Tosta vähän tohon. Ei hullulla ole vähän se.
Jos ei halua laittaa, niin ei ole pakko. Minä laitan. Sitten tämä tähän. Näin. Ja sitten siinä on toi pepputalkki, vauvantalkki. Mikä se on? Varmaan. Siinä on jotain semmoista perunajauhoa. Ja sitten tämä vaan tähän näin. Ja pyöräytetään. Näin. Eikö se ole kauhea hankala? No. Nyt katsotaan noi reijät vaan kohdalleen. Se meni vinuun. Noin. Nyt. Älä nyt. Siinä on kohta, mihinkä se pitää laittaa. Minä ährään sen nyt sinne. Käännän sitä vielä hieman. Mennään. Noin. Se on siinä ja sitten ruuvikki. Päinvastainen järjestys. Pumppu on vaihdettu. Tämä ei ole tämän monimutkaisempi asia. Tämä on periaatteessa helpompi tämmöiseen kuin johonkin perämoottoriin vaihtaa. Taikka jos tämä on tuo vetolaitteessa. Niitäkin vetolaitteita on puoliperävehkeissä, että se on siellä vetolaitteessa, niin kuin näitte, kun mä sen vanhan OMC:n pumpun vaihdoin, niin siellähän se oli siellä vetolaitteessa. Tässä on Volvon vetolaite dual proppi, voin näyttää. Ja sitten tämmöisen huoltoon niin öljyllä suodattimien ja tämmöisten vaihdon lisäksi niin kaiken maailman nippojen etsintä ja rasvaus. Tällä. Niitä on aika monta tämmöisessäkin siellä sun täällä. Kannattaa ottaa selvää siitä omasta veneestä ja koneesta, missä ne on ja mitä siellä niitä on. Ja todellakin käyttää ja rasvata ne paikat. Vaikka sille tulisi 3 tuntia vuodessa ajoa, niin huoltakaa hyvät ihmiset näitä vehkeitä. Tämmöstä ei enää sillä haavilla ja muovipussivirityksellä melota enää mistään. Tää on joku 28-jalkainen tämä laite. Noin, se on siinä. Pistetään paikalle. Noin, se tuli nyt kutakuinkin huollettua. Huomasin vasta, että siellä Volvo-pentan siipipyörän purkissa oli semmoista liukuvoidetta. Käytämme sen myöhemmin. Se olisi nyt huollettu. Kaikki liemet öljyt vaihdettu. Sieltä otettiin se vanha varaaja pois ja jossain vaiheessa sinne tulee uusi. Ja niin. Tarvii tämmöisestä varmaan joku pätkä tehdä sitten, kun on semmonen, että tehdään oikein iso huolto, että vaihdetaan niin kuin ihan kaikki. Nyt ei vaihdettu kuin ihan perusöljyt vaan ja suodattimet ja vesipumppu. Ja sen siipipyörän voi vaihtaa tuolla paikallaankin, joka haluaa olla kaksinkerrointua ja aukoa niitä ruupeja ja tehdä kaikkea. Minä en halunnut. Enkä halua. Mutta joo, tää pistetään huomenna veteen ja katsotaan, jos keritään, niin, ja keritäänkin jossain vaiheessa. Tässä on muutama tämmönen, niin käydään näillä ajelemaan ja katsotaan minkälaisia nämä on. Tässä on hyviä verrokkeja. Tuossa on toinen, missä on 5-litrainen V8 ja tässä 5.7 ruutta. Niin minkälaisia eroja. Pikkusen isompi tää kuin toi toinen, mutta ei paljon. Ja on tässä kaikkia muutakin leluja tulollaan. Niin käydään kurvailemaan. Ei muuta kuin peukut ja tilailkaa ja ciao.